yritä mennä nyt siitä aija alta. Otatte sieltä puolelta. Miten mä suohaan siut kuule menee? Voi hyvänen aika. Pitäisikö tätä niinku, jos tässä nyt ei oo virtoja niin? Ei oo virtoja. Ei sitä voi nostaa, jos me vaan saatais se menemään tuonne. Kato, painetaan näin. Eikö nostetaan mieluummin ylös? Ai ylös kumpikin. Okei. Ei kun siinä on, minne sä oot nyt mennä? Tule tän. Tule tän. Siin. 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 Tule. Siin. Ajalle. Niin. Hei, pitäis saada sinne mennä. Oi rakas ystävä, sinne pitäis saada. Nyt kun saatais tuohon ajan vielä. No niin, metkö tuonne? Niin. Metkö tuonne? Met tuonne. Sinne. Tästä. No niin, sinne. Siitä kun saadaan nostettua, se menee alta. No niin, siitä. Laske alas. No niin. Ja tuolta ylös. Ai. Nyt se vettää sen kokonaan. Oota. Voi saakeli. Tässä sinne alas se. No niin, hyvä. Yes.